No niin, morjesta. Salikisojen eka laji, endurance-laji, ja se tehdään aikaa vastaan. Siellä on ensin vaaditut kalorit ekopikilla. Ne tehdään niin, että toinen tekee, toinen lepää periaatteella, ja pyörältä saisit jatkaa eteenpäin siinä vaiheessa vasta, kun kalorit on tehty. Sen jälkeen siellä on synkro askelkykykävelyä. Tuutte kantaa levypainoa tuossa edessä, niin sanotussa goblet holdissa. Sitten siellä on synkropurpeita levypainon päälle. Ja synkropurpeissa on siis aina sillä rintareidet maassa yhtä aikaa. Ja sitten siellä on synkro AppMat sit-appeja. Tossa on eka kiekan toistot, sitten veivataan taas pyörää välissä. Toisen kiekan toistot, veivataan vielä kolmannen kerran pyörää välissä. Ja viimetteeksi on sitten 8 toistoa jokaista liikettä. Niin käydään nopsaa nyt flow läpi vielä, miten se menee. Eli 3 tiimiä aina starttaa, tai 3 paria starttaa aina matkaan. Tästä Nurtsilla tulee olemaan 1. Sitten tulee olemaan 1 tiimi tässä ja 3. tiimi tuossa. Ja tuossa missä ei ole vielä sitä kumimattua, niin tulee olemaan sitten kumimatot, niin pääsette siellä tekemään. Eli pyöräily tapahtuu tässä. Sitten sen jälkeen siellä on sitä askelkyykkyä, niin teillä on tässä sitten sitä levypainoa, mitä tuutte kantaan tuossa edessä. Ja lähdette suorittamaan X määrä askelkyykkyjä tuonne. Puolisen välissä pyörähätte takaisin ja samat sinne. Sen jälkeen levypaino tulee maahan, tehdään niitä purpeita kaverin kanssa yhtä aikaa, X määrä, käydään aina levypainon päällä. Kun purpeet on tehty, otatte sen vatsatyyny siihen itselle käyttöön. Ja polvissa pieni koukku on sallittu, ei laiteta tälleen 90 niitä. Pieni koukku mahdollisimman suorana ja sitten aina kosketus jalkapöytiin yhtä aikaa. Eli tässä on se flow. Pyörä, askelkyykyt, purpet ja istumanostot tullaan tekemään tässä. Sitten taas lähtisi se laji etenee sillä, että takaisin pyörälle toinen ja veivatte ne kalorit täyteen. Jes, tässä ykköslaji.